Moikka moi kaikille! Tänään tehdään vähän unboxing-video tänne Tupen puolelle. Mut laita sitä ennen kanavat seurantaan niin täällä Tupen kuin TikTokin ja IG:n puolellakin. Tänään posti toi tällaisen 6 kilon jöötin ja sen enempää ei sisällöstä oo hajuakaan. Tiedä häntä, vaikka olis näin joulun alla joulukinkku. Painon puolesta ainakin voisi olla ja sen, että pienillä ja vähän isommalla karvakammulla on ollut nenät kiinni paketissa koko aamun. Sen tiedän, että kyseinen paketti on Colornetista, joka on automaalituotteiden kauppa, ja heiltä löytyy tosiaan verkkokauppa ja ihan liikkeitä Turusta, Jyväskylästä, Lahdesta ja Tampereelta. Löytyy kattava tuotevalikoima niin harrastelijoille kuin ammattilaisillekin. Rupesin pikeä paita. Nää on aina jännittäviä, kun tulee vaatteita, et mahtuuks ne päälle vai ei. Seuraavana onkin joku pieni valkoinen boksi. Painoa ei oo paljoa. Rupesin kahvikuppihan se sieltä tulla tupsahti. Sitten on laatikossa vielä 3 suht samannäköistä ja kokoista pakettia. Kuusiokoloavain ainakin tuli ekana. Rupesin paineilmakäyttöinen kiillotuskone sieltä tuli. Näköjään 75 millin alustalla oleva epäkeskokone. Noi epäkeskoliikkeet on hyvä olla kiillotuskoneissa siellä 10 millin yläpuolella ja epäkeskohiomakoneissa ne usein on alle 10 millin, jopa 3 milliä. TA6A ja kuvasta päätellen on hioma tai kiillotuskone kyseessä. Rupesin epäkeskohiomakone 150 millin alustalla ja 6 millin epäkeskoliikkeellä. Nämä hiomakoneet on varustettu pölynpoistoliitännällä, mikä on kyllä plussaa tiloissa, joissa muuten ilmanvaihto on rajallinen. Itse on vaan tykästynyt joskus noihin paineilmakäyttöisiin koneisiin. Itellä ainakin noissa sähkökäyttöisissä on jaloissa aina kasa sähköjohtoa, mihin meinaa kompastua. Paineilmakoneet spiraaliletkulla on näppärät, sit vielä kun on seinässä telineet koneille, niin turhia johtoja ja letkuja ei ole lattialla. Ja viimeisestä paketista tulee Rupesin kiillotuskone 125 millin alustalla ja 12 millin epäkeskoliikkeellä. Nämä kaikki koneet on siitä hyviä, että niissä on toi tehonsäätö tossa kahvassa, mikä on helposti säädettävissä konetta käytettäessä. Tosiaan, nämä kaikki 3 konetta oli nyt paineilmakäyttöisiä hioma- ja kiillotuskoneita, mutta vastaavasti nämä on saatavilla myös sähkökäyttöisinä. Näistä Rupesin koneista tykkään siitäkin syystä, että nopealla googlauksella näihin saa ihan kaikki koneen sisällä olevat osat varaosina myös. Eli jos ja kun menee rikki, niin kaikki saa korjattua. Onks Rupesin koneet sulle tuttuja? Käy tsekkaas konevalikoima Colornetin sivuilla ja laita oma kone tilaukseen.